Kyllähän se pituttaa, kun sähkö katkaistaan. Pimeässä joutuu kustaa ja paskantaa. Kyllä varmasti sullakin naksahtaa, kun lämmintä ruokaa ei saa vatsakaan. Jääkaapissa on lämmintä makkaraa, just tosta pystyy vaan hometta raastamaan. Oivarinen joutu tilanteeseen vakavaan, eikä elon merkkejä näytä grillikanakaan. Karvasta bananaa ja pehmeää tomatoa. Juojana sekä syöjänä kova on, mut juomie ei tarvi välttis olla kylmiä. Mut pahkuraisen maidon on turha suuni pyrkiä. Possun kylkiä on vitusti ja pilalla kinuskia. Hihassa ei halu imurikaan imasta viransaista tilassa. Himassa liikasta ja suikukäynnit jäätävä pikasta. Joten kivasta ei oo kyse ja tekee mieli kännit riipasta. Mut onneks bongi ei oo riippuvainen sähkövirastaan. Niin kyllä tässä natsaa polttaa pienet. Ei oo ainakaan pelko, että käden polttas lieteen. Tässä vaiheessa hyvä kynttilä työnnyntää naisia yökylän ja pilluuni, että pyörryttää. Pysty ilman sähkönaisekin työtymään, enkä syö hyvää. Vaija kapi lämmintä pyörykkää. Nyt kelpa sauna ja uima alla. Saada äänitysaikaa muuta kuin ruinamalla. Olo ku ammatis luivaa jalla. En voi suihkustapaa itteni edes hiusten kuivaa jalla. Kylmästä ja lämpimästä pulaa, potasti sulaa. Tässä kohtaa salosta ottaa sähkö missäs kukaan. Kun kerta itellä ei ole toimilupaa, ja viime virityksillä en luonu mitään uraa. Tää sähkö katko kappale, olohuoneessani paukkuu pakkane. Ihme jos ei maito happane, ilman elektroniikka olla niin vammane. Tää sähkö katko kappale, olohuoneessani paukkuu pakkane. Ihme jos ei maito happane, ilman elektroniikka olla niin vammane. Salonen varsinainen sähköjohto sankari. Ei toimi grammari eikä toimi mankani. Musiikista kyllä täs kohtaa mitä vaan antaisin. Paskasin ja tajusin et batterit on Walkmanis. Levyn valkkasi, soittimen tankkasi. Paskat levyt mä kierrän kaukaa ku kamparin. Pina sanani mut vähissä varani. Ja todellakaan ei ole kiinni räppissä rahani. Puhelin latasin, kellarin lattialla makasin. Ja sitten palasin takasin ja tajusin et tilanne vastuullinen. Ja kustakin oli mulla päässä vaan hatullinen. Jos joku piti totta kai vakuutin sen Salonen. Kyllä viihtyi yössä toisin kuin Jussi Hakulinen. Ja tässä kohta se ei oo epätodennäköistä, että taidapa kaivaa mun viinaani kätköistä. Ei oo sähkökadun sähköistä. Tuuletus on hyvä olla riippuvaa metaanipäästöistä. Ja päätyönä tässä vois olla se käytävä. Se on virta, joten otan sen. Nistit kiinnostu, mutta ei kauaa. Fiilis kun tarkistamassa veikkaustaan. Kyllä se lamauttaa ilman TV:tä ja kaukaa. Kun sähkömies ei tullu auttaa. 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 Jatko roikka postiluukun kautta. Tää sähkö katko kappale. Olohuoneessani paukkuu pakkane. Ihme jos ei maito happane, ilman elektroniikka olla niin on vammane. Yeah. Tää sähkö katko kappale, olohuoneessani paukkuu pakkane. Ihme jos ei maito happane, ilman elektroniikka olla niin on vammane. Olo niin on vammane. Eiku oikeesti, ihan vaan Salonen. Eli 12, mutta säästä budjettimme vuoksi se lyö vain 3 kertaa. Ting, bang, bang.